Planet Side 2 julkaistiin 20. päivä tätä marraskuuta ja välittömästi tämän jälkeen minuutilleen Euroopassa palvelimet kaatu. Ensimmäisenä päivinä saikin sitten jonottaa eurooppalaisille servereille niin parikymmentä minuuttia parhaimmillaan. Mutta lähinnä valitusta on kuulunut siitä, että peli on hiomaton. Samat ongelmat on olemassa siinä kuin beta-versiossakin. Ne ei ole mihinkään kadonnut. Mutta tämän porun keskellä kannattaa muistaa, että kaikkien nettipelien ensitaival on tällainen. Ne on hiomattomia alussa ja niitä hiotaan sitten. Paras peli on tietysti sellainen, joka on ties monennessa versiossa. Planet Side 2 meno ei ole siis mitenkään erikoista. Se on täysin tavanomaista. Ja munlaista kehittymistä ei todennäköisesti ole nähtävissä, koska meillä on miljoonia PC-tietokoneita, joissa on kaikissa erilaista tavaraa sisällä. Tämmöistä pelikonsolista tietää huomattavasti paremmin pelintekijät, mitä siellä on sisällä. Nimittäin huonompia pelikonsoleita ei sitten olekaan. Se, mistä voi olla montaa mieltä, on taas sitten se, että Planet Side 2 käyttää hyvin paljon tietokoneen omaa prosessoria. Lähes kaikissa räiskintäpeleissä tästä on pyritty eroon. Koska yksi prosessori hoitaa kaiken, se on vähän huono idea. Se ei ole yksinkertaisesti käytännöllistä. Varsinkin kun laskentateho löytyy grafiikkakorteista. Eli tällainen ilmainen ohmanpätkä kuin PyS-X on olemassa Windowsille ja Linuxille. Ja siinä fysiikkalaskelmat, esimerkiksi lasinsirpaloituminen lattialle, niin se matikkapätkä annetaan sitten grafiikkakortin laskettavaksi, koska grafiikkakortti joutuu paljon laskutoimituksia tekemään. Silloin se saa huomattavasti paremmin sirpaloitumaan, paremmin simuloitua prosessorilla, joka varmiksi jo tekee kaiken. Sama ilmiö on 2000-luvun alun pelien kanssa. Ne ei toimi nykykoneilla hienosti, koska ne ei osaa käyttää grafiikkakorttia. No nyt sitten, minkä takia Planet Side 2 on hieman karkea. Ja on se, että se laskettaa osan näistä graafisista prosesseista, eli partikkeliefekteistä prosessorilla. Ja tää on anteeksiantamatonta, koska nettipelin pitäisi pystyä käsittelemään se, jos ympärillä on tuhansia tai satoja räjähdyksiä yhtäkkiä ja voi tapahtua ihan mitä tahansa, pelkästään sen takia, että se on nettipeli. Ja tää on kuitenkin teknistä pohdintaa. Tekninen pohdinta ei sinänsä kuulu peliraatiin. Planet Side 2, kuten minkä tahansa muu uunituore peli, ominaisuudet ja suoranaiset töppäykset harmittaa tietysti pelaajia, minkä takia siitä voi peliraadissa mainita. Koska ne vaatii vähän turhan kovaa konetta kuluttajalta, kuin mitä oikeasti tarvittaisi. Tässä esimerkki videossa mä otan taas kuolema telaketjulla tyylin panssarivaunu alleni, koska mä oikeasti tiedän jotain panssarien taistelutekniikasta ihan oikeassa elämässä. Ja tossa mä saan kiitosta kaverilta, kun mä hyppään ulos korjaamaan kaverin tankkia. Paljastan itteni siinä tilanteessa myös tarkkaampujille. Eli aivan niin kuin vaaratonta se ei ole. Eli kyllä netistä löytyy ihan mukavia ihmisiä aika paljonkin. Sitten tässä videossa on luvassa taistelua vastapuolen soluttautujia vastaan ja raskasta kalustoa. Sen verran pitkään, että oma vastahyökkäys pääsee lähtemään tuota biokehää vastaan. Videonauhoitus kyykyttää konetta, mutta mä kuitenkin selviän läheltä piti tilanteista ja suoranaisista räjätilakokemuksista vastustajan panssareita vastaan. Sitten kun mä oon siirtynyt yksittäisten kuvien ottamiseen ja olen hakemassa ammustäydennystä, peli päättää tasoituksen vuoksi kaatua. Jep, eli en yhtään ihmettele, että joitain ihmisiä harmittaa tämän pelin ominaisuudet. Tai suoranaiset bugit. Tämä